No niin, tervetuloa uuteen videoon. Nyt on toinen osa uutta videosarjaa. Katsotaan vähän Suomen isokäntisimpien ukkojen kanssa. Tai noin mä tosta Ronista tiedän, mutta katsotaan vähän, että kuka heittää ja kuinka pitkälle ja kuka heittää pisimmälle. Jos olet katsonut sitä aikaisempaa videoa, niin käykää ihmeessä tsekkaan se. Mutta säännöt, semmoset yksinkertaiset, että saa heittää niin monta kiekkoa kuin haluaa. Ja käydään sitä aina mittailemaan ja katsotaan vähän, minkälaista tukemaa tulee, ei höpötetä turhia. Ja vähän tämmönen niin kuin aika tyynikeli, hyvin hento, niin kuin ehkä näkyy noi ruohot tuossa, mitkä tippuu. Tippui jalkoihin. Mutta pitiköhän mun vielä jotain jäpätä. Pistetään tähänkin videoon arvonta pystyyn, että kaikkien kommentoiden keske yksi Classicin kiekko arvontaa viikkoaikaa osallistuu. Käykää vaikka kommentoimaan, että kuka haastetaan seuraavaksi. Tällä kertaahan meillä täällä on Roni Rönkkönen, Hämeenlinnan poika. Myös kuuleman mukaan ainakin nykyään heittää taas vähän pidemmälle. Saanut tatsin takaisin ja sitten meillä on tämän videon stara Hämeenlinnan poikki ja myös Ilkka Tikkala, hallitseva pituusheiton Suomen mestari. Tällä hetkellä vielä siellä kameran takana, mutta ehkä me päästetään itsekin tälle puolelle. No niin, lähteekö tänään yli 200? Katsotaan nyt, miten osuu kulmaa. Iti lähtee todennäköisesti 360, mutta me ei semmoista osata, niin me heitetään ihan perus. Mä veikkaan, iti 200, Junnu Hämis 190 ja jos mä pääsen 150, niin ei, pistä mulle 199, niin sit se on tää klassinen, mä jään aina metri. Mua enkään 198, että kyllä voittais vielä meikäläisenkin. No niin, sillä lähdetään. Mennään. Eiköhän lähdetä kiskomaan. Näkyy varmaan videolla tosi hyvin, kun on noin kirkas taivas. No se on ihan tosi huono, liian matala. Mutta mitään ei opittu viime kerrasta, meinaa kello on ton verran taas. Siinä 150. Nyt kyllä lähti aika vinoa. Ei tässä mitään vähällä pidä osua. Joo, ihan tosi hyvä. Kouheita kiviä kaikki. Se lähtee se 150. Kat. No niin, itipoika nyt näyttää siitä, että miten sitä kiekkoa oikeesti heitetään. Joo. Tässä tulee heti tämän päivän pohjat. No niin, sinne lähtee. Menee vaan rollariksi. En näkykö kamerassa edes, mutta lähti niin tulisesti, että hukka kamerasta. Nää on niinku niitä oikeesti distanselinjoja. No, mutta toi on muuten pitkä. Meinaa, mä en osaa tommosia avoimella kentällä heittää. Se oli pitkä heitto. Se jos pitää. Joo. Pitää joo, se on se. Joo. Hyvät skipit ottaa tuolta vielä hiekalta. No joo, nyt meni kameramiehen klassiset meinaa. Kuvasin jotain nurmea. Mä tiin ihan skip shottien seita. Joo. Se on vielä pidempi. Siitä haastaa vaan. Itillä on kyllä tatsissa tää distanselinja. Se on kun ei koko kesänä heitä. Koko kesänä heitä yhtään. Mut se heittää tonne. Se tuuli tuo. Kauden tärkeimmät heitot. Vittu toi on pitkä. Anteeksi kielen käyttö. Mä tiesin jo etukäteen. Patsi, mitä sulla on noin ylivakaat kiekkoi? Miten saa aina ton täydellisen linjan tohon? No siis just miten? Ei vitti. Mäkin tarviin tommosia bosseja. Hei, mäkin heitä tonne päin, mutta. No niin, mä heitän nää alivakaat rutkut heti alkuun. Mä heitän varmaan tätä vauhtia. Niin. Rolleri. Joo. Voi morjens. Kuva siellä vituusti taivaalle. Pienet kameramiehen klassiset siellä.
Mäkin yritän nyt heittää tuommoista linjaa, että mä en osaa. No siinä on tietysti linja. Oh. No siinä on mun tämän päivän ainoa hyvä heitto. Ei se huono sieltä. Eiku mä en vaan saa sitä linjaa. En mäkään, mä en osaa. Onneksi mä oon vielä uusia heittoja. No niinku 1/10 onnistuu. Se oli 150, hyvä. No joo, siinä. Feidaan nyt. No feidaanhan se. Se vie niin matalaa, että ottaa hyvät skipit. Just noin. Kato. No se alkaa olla jo vähän lähempänä. Pojat tietsit on hiekka skipi. Olisiko siinä? Oh. Eiku se vähän liian aikaisin feida. Niin on. Tämä voin koittaa 360. Missä on? Nyt on pitkä. Missä se on? Ai se on tuo. Tän takia mä heitän 360. Oli se 100. Mitä mietteitä? Miti? Ei mitään ihmeitä. Onnistuu hyvin. Onnistu muutama ihan ok. Eli missä no, mitä mennään? Veikkaat, että 2, on pisi? 30. En tiedä onko kohta 100. Kohta sen näkyy. Mitäs sieltä? Aika lähellä. Aika lähellä voi olla kyllä. Ei varmaan mene rikki ehkä. Mun mielestä on vähän huono, että heitetään tuolta skippejä, mutta... No pitää sinne hiekalaasti heittääkin ensin. Jotkut heittää Hei. Sinne ja jotkut ei. Elikkä pojat heitti tuolta skipin kautta hiekkakentältä. Hämis 190, iti 189. Ainoa, joka pelasi sinne mihin piti, eli tuohon kenttään, niin 171. En mä tiedä, että tässä jengissä mä oon jäämässä, mutta kuinka paljon noi skipit antoi pojille. Ei tiedä, nyt mä riittää tuonne hiekkaan. Maks 5 metriä. Ehkä vitosen. Katsotaan uudessa. No niin, nyt lähdettiin sinne isojen miesten linjalle. Äijä löysi nyt sen linja. Äijä löysi linja. Eihän nyt siitä, mutta se ei mennyt hiekalle asti. Äskeinen. Niin, sinne hiekalle asti pitää heittää. Hiekalle meni. Äskö se Jesse pisi. Ei ole mainosta, mutta ainoa diskus, mikä oli tossa. Joo, ei, nää on kyllä niin rautana teistä, että ihan hävytöntä. Pojat sais opettaa, miten heittää tonne taivaalle. Heitä vaan ylemmäs, kaveri heittää matalimman koko... Se oli golferi, niin. Koko setistä. Kyllä se hiekasta olisi ollut hyötyä, puhuttiin siitä hiekasta, mutta mä en ottanut huomioon, mä en päässyt sinne asti. No siinä mentiin hiekalle, mutta mentiin vaan niin sivuun, että... Joo. 170 no niin. Ehkä uudesta. Mister 360, anna mennä. Ei mennyt edes hiekalle. Se on tuttu. Try again. Painuhan tonne hiekalle, 165. Se on sujuu tää kuvaaminenkin ehkä vähän paremmin. Se on... Nyt mä hukkasin. Se on kyllä tosi pitkä. Ei oo pitkä. Se on. Kyllä se kovaa lähtee, mut. Ai jaa. Kauhea lähtönopeus. Siinä tuli se on tosi pitkä. En tiedä sanottiinko me tossa äsken, mutta tonne mihin me nyt heitetään, niin sinne on joku parin prosenttia ylämäkiä. 3% ylämäkiä. No en tiedä, 2 tai 3. Mutta tota, se nyt vähän haittaa tässä kanssa. No niin, Roni laittaa elämänsä ensimmäisen 360. No kato. Oli se voimaa. No vähän se nyt stallaa, mutta
koneella lähettiin, jos vaan feitais. Huomenet, jos. On muuten hyvä, on muuten hyvä. Ei se ihan kerennyt. Ei mennyt hiekalle. Ei se ihan kerennyt feira, vähän pitäisi olla, olisi pitänyt olla korkeampi. Korkeampi. Se on melkein mökillä. En sano ehkä. Tai en tiedä menikä. En sano ehkä kuvattua sitä, mutta veikka, että kyllä se mökkiä kohden meni. 50 vajana mökistä. Miksi mä jätän noin ylivakaamat löytää tolleen flättiin? Niin. Meni linne. Luovan kanssa ongelmia Jouni Junno. Ei siinäkään tarpeeksi. Siellä se menee taivaan. Hyvä nyt taas kiskoo itseensä ihan väsyksiin ja heittää 150. Tommosia rutkuja. No nyt meni kyllä ihan läskis. Onnistui yhden heito. Miten siti? Ei kyllä jaksanut enää niin hyvin. No joo, huomas kyllä. Ei enää lähtenyt. Se on se, kyllä se siinä ekassa setissä niin aika hyvin tulee. Niin kuin, siinä on vielä skarppi. Kyllä. Joo, mä oon no, niin, lähdetään mittailemaan. Tokan setin tulokset. Ei saatu parannettua yhtään. Itillä oli... Mitä itillä oli? Iti heitti todassoidossa 185 pisi. 185 taisi olla. Meikällä oli sama 185. Mulla 179. Joo. Roni sai parannettua sit vähän. Saman tien kun heitti tonne hiekalle niinku pojat, niin sieltä niin sai heti lähti. Et se ekas setissä oli pisi 171 ehkä. No ei se kyllä ole pidempi. Ihan sama. No, mut kumminkin 179 Roni. Ja mulla 190 toppi ja itillä 189. Sitten itillä oli aika tasaisesti siinä 180 paremmalla puolella niitä kiekkoja, että 188 oli 185, jotain semmoista. Itellä oli se 185. Näillä nyt mennään. No niin jätkät, pistäkääs meille loppupuheet tulille siitä. Joo, tänään ei päästy tämän pidemmän, kukaan ei päässyt yli 200. Mä oon siitä ylpeä, että tosiaan tässä on kaksi ehkä Euroopan pisimmälle heittävintä. Ja tosiaan vaan 10. Ihan ok löytökiekko. Jos olisi omat, niin täällä olisi jättänyt pidemmälle. Eipä tässä mitään. Et ei tullut kauheasti ja vähän oli ylämäkeä. Niin voi olla, että olisi mennyt vähän pidemmälle meidästä. Niin sehän tosiaan ratsio, jotka ei välttämättä pituusheitosta tiedä, niin mitä enemmän tuuli, niin sitä enemmän hyötyy sitten heittää toi tosi ylös. Ja kun nämä äijät heittää tuonne oikeasta taivaalle, en mä tiedä näkyy kun mä kuvaan. Näkyy kun yhdessäkään heitossa edes kiekkoa, mutta siellä ei tuuli paljon enemmän hyödy. Se kun mä heitän noita matalia, niin ei vaikuta ihan niin paljon. Joo, pidemmittä puheita. Tilatkaa kanava ja laittaa tuohon alas kommentteihin, että kenet tämä poika haastaa sitten ensi videossa. Noniin, näillä mennään. Adios. Se on moro.